Hei, tiesithän, että ammatillisessa koulutuksessa työpaikkaohjaajan rooli on merkittävä ja tärkeä opiskelijan ohjauksessa ja arvioinnissa työpaikalla. Me osaossa toteutamme perehdytyksiä ja työpaikkaohjaajakoulutuksia yhdessä Oulun toppiverkoston muiden oppilaitosten kanssa. Työpaikkaohjaajakoulutuksessa saat tietoa osaamisen arvioinnista sekä valmiuksia opiskelijan ohjaamiseen ja tukemiseen arjen työtehtävissä. Ota yhteyttä ja etsitään teille sopiva ratkaisu työpaikkaohjaajakoulutukseen. Osao. Kaikki on mahdollista.